Morjens kaikille, täällä on Arsene Terviis. Tänällä taas jälleen viikon jälkeen uuden rollin skäpäyksen esittelyvideon parissa, koska tää tuli nyt poikkeuksessa tällä viikolla, kun ne toi Pipeline, tää pääkenttänä ja Ignite palas uudella biisillä, jotta ei tuu tekijäoikeuksia kanssa tekijöillä ongelmia, sitten Out of Control, ei Heartbreakin bonus, ja auttaa tosiaankin Pipeline-kentän esittelylle, ja mä oon tosiaankin jo aamulla läpäisty tuossa sellaisessa prosessissa päätellä, ja mä perfektaan tämän sitten omaan videonsa, niin mä nyt vaan esittelen pääasiassa tämän tässä videossa. Tämä on sekin TDX tekemä biisi vähän. Antaa tämmöset rap-confidentiaan vibat, kun tässä on vähän samantyyppinen rytmi, ja nää biitit on vähän samanlaisia. Reliksin noin portaalit on tehnyt pitkästä aikaa paluun. Tää on hyvä tää trompettiosuus tässä näin alussa jo. Onni, nyt tulee ekat sanotukset. Ja sairaan hyvät sanotukset. Nyt tulee eka kruunu. Olkaa tarkkana, että saat sen. Voitte ottaa. Ei tää pitää tälleen kiertää. Tää on paha osuus, kun tulee näitä opettaja entistä enemmän kierrettäväksi. Nyt tulee näitä putkia enemmän. Tulee seuraava kemi. Taas tulee. En päässyt tän pidemmälle, mutta mä tosiaankin jatkan. Ignitein näyttämisellä ja minä olen tuossa mainosversiossa, koska mulla ei ole tässä versiossa siihen tarpeen. No niin, nyt ollaan tosiaankin mainosversiossa ja näyttää teille Ignite. Ja siinä on sen takia toi uusi toi teksti tuossa kulmassa, koska tää on tehnyt pitkästä aikaa paluun optimoituna. Kohta näette noi optimoit, mitä tulee tuossa kohtaa ekana. Mä oon TDXn tekemään uudelleen tehty versio tekijänoikeussyistä. Tää saatiin takaisin ja nää on jo vähän muuttunut noin laaseri. Yhdellä tuli vielä laasereiden paikka tässä kentässä. Ja noin on korvattu Raisalle ja noin vivut tossa mitä oli äsken. Tosiaankin yritän olla feilaa, mutta niin saan nää tän kokonaan näyttää teille, kun tässä on tullut jonkin verran paljon näitä muutoksia. Kaikki, jotka on ollut vuonna 2017 syyskuun lopussa tän Rolliskaan, niin muistaa tän kentän ja takuu varmasti, ja tää on tosiaankin alapuolkkainen eka kenttä, joka Rolliskain tuli. Tuossa tää tasokuva sai muuten sen takia ole enää sitä original song Alapuolker tekstiä, koska tää on tän pitkästä aikaa paluun, niin tää ei oo enää uusi kenttä. Äsken on vähän raisereita lisätty tähän kohtaan. Kruun liikkuu nykyään tollaiset jumperi. Raisereita on tullut enemmän tähän ja checkpointit on muuttanut paikkoja. Tässä on enemmän noita palloja silleen, että ne ei törmää toisiinsa. Ai että, tää on vähän tämmönen Spectre-tyylinen tästä kohtaa biitiltään. Tossa on kyllä raiseria. Näitä on enemmän kuin ennen. Once I turn on ignite, so I lie. It doesn't look a good day, lie. Put it on my stare. It turns me on again. You and I, it's both of the same kind. We're the only ones dancing on the sun. Let the darkness lead us into the light. And the dreams get lost, fans have to wait. One more beautiful life, one touch on the ignite. Let me start to feel it in the night. Do what I can, last feel it for life. Let me show me one more beautiful life, one touch on the ignite. Siinä oli Ignite uudelleen tehtynä teille ja nyt me tosiaankin... Nyt ollaan takas, kun mä jouduin laittaa tuon mainoksen piiloon, ettei sitä tästä videosta liian pitkään. Sitten näytetään tämän päivän pääkenttä, eli Out of Control, vaikka tässä mainosversiossa, niin pääsen nopeammin sitten Vehicle Match
kentän näyttää tietää jälkeen. Tosi Heartbreakin bonuskenttä ja varautukaa tässä tän kentän biisit korva särkyyn tossa puolessa välissä, koska tää, mä en tiedä mitä tää Ligavipon ajattelu, kun sä oot tehnyt tän biisin tossa tän kentän biisin puolessa välissä. Kannattaa varautua laittaa siinä kohtaa sitten ääniä pikkusen pienemmälle. Herkka kuuluu sille ihan varoituksena. Kohta kovenee ääni tässä. Biisin kirkkaus siis. Tää on tietenkin ekaa kertaa pitkään aikaa Heartbreakin tekemä kolloksia sekä Trollinskaltissa kaikille tiedoksi. Tää on tullut ei-käyttöä objekteja lisänä. Tästä mä puhuin siinä korvien särky kohdalla. Tää tässä alentaa ääniä, jos et halua, että korviin ne sattuu. Tää on vähän epälooginen taso tän vaikeustasoltaan, kun tää on kolme tärkeä kenttä tuo Heartbreakin verrattuna, eli tää pääkenttää, koska pitäis olla oikeesti helpompi eikä vaikeampi. Tuo Kemi. Tää kruunu on vaikein. Täältä kohta kannattaa tiedokottaa tarkasti, ja toi pitää tulla kiertää toi kruunu, että sen saa, mutta nyt mä tosiaankin näyt tota enää loppuun. Se on pääasia, että mä saan sen näyttöä. Tolleen. Ja sitten mä tosiaankin nyt näytän teille Halloween ja Kepler Stream-kenttien optimoinnit, koska ne on saanut vähän muutoksia pikkusen näissä reiteissä. Halloweenissa ne tuleekin jo tossa vähän ennen puolta väliä kohta. Ai että. Kaikki oikeat, ketkä aloittaa rollista vuonna 2006, niin muistaa tämä eka Halloween-kenttä. Taisi olla jossain 40%, kun tulee niitä kaksi puuta enemmän tossa. Kaupuuta enemmän tossa tokassa taustassa. Mä olisin mennä nopeasti ensin aloittanut teille, kun mä äsken vähän feilasin. Täys pakus. Kohta droppaa biitti parhait. No en... Mä tein tosiaankin silleen, että mä klippaan tän siihen kohtaan, niin se on helpompi näyttää teillä, niin nähdään siinä klipissä. Tästä kohdasta mä puhuin, missä on näitä puita kaksi enemmän. Mä olen laser-tovarin ja hitboxin takia just. Mut ei siitä tuu mitään näkymätöntä hitboxia. Toki kamikin paikka oli muuttunut äsken, minkä näitte. Tässä ei oo mitään muutoksia tässä puolustuksessa. Tulee enemmän tuolla lopussa taas esiin. Tästä vaan noita silmiä enemmän. Noita nousivia silmiä. Nousee noista tynnyreistä. Ja siis kipoista, mistä lienee. Tää on aika lailla samanlainen osuus. Joo, nyt ei kärkeä katsoa uutta videot. Tässä on Kemin paikka, mutta nyt on aika reunaan. Kannattaa sen kanssa olla varovainen nykyään, jos haluaa saada se. Toi on nykyään jumppadilla. Tässä on aika paljon lisätty näitä Halloween-puita tähän kohtaan. Tota vaan... Olen tuota lattioiden määrää tossa Kemissä äsken. Tosta on Kemi siirretty pois. Ja tässä on tosiaankin Halloween-kentät muutokset, niin nyt tosiaankin näyttää teille Kepler Dreamin muutokset seuraavaksi. Vaatte tästä tulee maailman pitää. Nyt näyttää teille seuraavana. Viimeisenä optimoituna kenttänä Kepler Stream tästä lähtee. Tää on varmaan 2020 vuoden siistein avaruusaiheinen kenttä Rolliskassa ja koko pelin siistii. Tässä kentässä tuli tossa noin
jonkin verran ton ekan taustavaihtokohdan alussa. Noin ekat kenttäoptimoinnit. Tää näkyy sillä, että tässä on ton... Tässä näin on lisätty tuota lasia, tuota kemiaa siirtyy reunempaan. Checkpointti on laittu eteenpäin pikkusen. Tässä on lattia saman verran kuin ennemminkin. Tääkin on samanlainen tää kohta. Checkpoint-paikka on muuttunut. Nää on tosiaankin noin loput optimoinnit silleen klippaa on tässä kentästä, niin ne ei mene liikaa no, aikaa. Niin. Klippaa tästä kohdasta eteenpäin, tässä lopussa tulee vielä muutoksia. Ei ollut hirveästi mitään muita muutoksia, niin mä tosiaankin klippaan tän lopetusklippiin, kun tästä tulee video. Joo, sitten kävi vielä tässä, kun mä näen, että teiltä on vielä tuon viimeiskentän tuon Happy Birthday. Tästä on aika vaikea, niin varautukaa siihen, että mä en oo hirveen hyvä tässä. Ottaa vähän pukaa, kun tää erikon niin hyvin näitä objekteja nyt. Uusi yri. Mä en oo oikeesti noin huono. Mä revaan noi tiketit, niin no niin, nyt on taas tiketit 10, niin pääsen näyttää tätä teille kunnolla. Jees, vihdoinkin. Kunnolla mun bukaamista sitä weeklyptiä tästä näin. Vai. Ai, että ei ole lopetusosuus. Onnis kai tätä kota 9 vuotta, ja tänään tulee sitä uusia Discordia. 9 vuot on aika siisti määrä. Esko äijä, se on tosi paljon. Paljon onnea Rollinskaille, kohta on 9 vuotta tätä nyt. Kai on palaamassa pleikkaupaa. Saan ostettua vihdoinkin pleikkaupaa. Kohta Rollin Sky on tätä nyt jo 9 vuotta. Let's go! Eli kuulitte oikein, eli Rollin Sky on tulossa 9 vuoden päivitystietoa. Eli 9 vuoden synttärikenttää tuossa Rolliskaan lähiaikoina, niin että katsojakin tämän vuoden, tämän videon kuvauksesta tuolta alhaalta, eli samassa missä pääsee Android-käyttäjä pääsee lataamaan Rolliskaan, niin se, siinä samassa linkissä on Rolliskaan Discord-servun linkki, eli Rollin Lounge, niin sieltä kun seuraatte Rolliskaan uutiset kanavaa aktiivisesti, niin pystyy ajantasaa siitä synttäripäivissä, joka on tulossa. Ja tosiaankin tää video olisi aikalaan tästä, joten muistakaa käydä tykkäämässä tästä videosta, jos olisi pitkästä aikaa sen arvoinen Rollinskan video. Ja tosiaankin käykää ihmiset kommentteissa alas kommenttikenttää, mitä mieltä olette näistä pipelineista, Ignitin paluusta, Kepler Dreamista, Kepler Dreamin ja Halloween kenttäoptimoinneista ja viikimmästä kentästä. Toi oli tosi siisti juttu, toi, kun Ignitin palasi Rollinskan 5 vuoden tauon jälkeen, kun se oli 5 vuotta tosiaankin pois pelissä, kuulitte oikein, eli siitä Marshmallow-alopäivyksestä lähtien vuodelta 2019. Ja tosiaankin, tilkkaa semmoinen 25 siellä YouTubessa, siellä on 563 tilaajaa, jos se määrä on muuttunut, niin vakapauksessa näet sen tärkeisen määrän, ja otkaa myös sen tilaisemmin, jos se mun ilmiskella päälle, myös siitä YouTubessa, että pystyn näistä mun kaikista videoista ajatassa lainan tänne tulee, ja tosiaankin, jos siellä on muutkin teillä katsomassa tätä videota, niin arvostaisin, jos tilaatte mun kanavan, koska sitä on siellä 20% ja tilaajia, jotta nousi 20%, ja se on aika hyvä asia, niin koetaan saada sinne enemmän tilaa ja prossaa kasvua, ja sitten tosiaankin ottakaa ne kaikki somet sieltä tämän videon kuvauksesta
tuota noinkin niinku haltuun, jotta pysytte mun videosta ajantasolla aina näissä julkisuojan kohdista ja näistä. Ja me nähdään tosiaankin Rolling Skyn uuden päivyksen kenttien läpipeluiden tiedotusten parissa tosiaan. Moro!